kannut kärryjä. Missä kärry oli? Tuossa on nyt yhdet vai? Ei pääse takas päin. Ei pääse. Olisiko on täydessä sun koritta kärryssä? Tuolla alussa on tuolla kärryjä. Vesku, et sä välttämättä tykkää niistä. Tykkään mä! Ei tätä nyt. Mä haluun maistaa. Tänne ennättää vielä kaks paikkaa. Haloo, mä haluun ottaa tämmöseen paikkaan. Siinä on ne allekarttia. Mä käyn puntimassa vielä. Ei siinä paljon enempää tullut. Puhimman. Vähän vajaa 300 grammaa, eikö vähän yli? Näyttää vähän siltä.